Ympärillä ei ole ilmaa, jota hengittää. Ei syyspäivien aamujen kosteutta, sitä joka virkistää paahtuneen mieleni. Alussa elin unelmaani, opiskeluni kevät, jolloin tiedon pisarat soljuivat puroina tajuntaani ja kasvoivat järviksi. Vygotsky pohtii oppimisen ja kehittymisen välistä suhdetta. Hän nimeää 3 teoreettista suuntaa. Lapsen kehitysprosessi ei riitä. Oppiminen on puhtaasti ulkoinen prosessi, joka ei ole aktiivisesti yhteydessä kehitykseen. Muun muassa abstraktin ajattelun kehittymisen kaltainen prosessi tapahtuu ikään kuin lapsen kehittymisen ei riitä. Nyt mikään ei tunnu miltään. Mieleni luodot ovat tulvan partaalla. Vain yksi pisara lisää ja kaikki oleva hukkuu syvyyteen. Tälle on tultava piste.